Tänä tiistaina jatketaan Mikä on motivoitunut myyjä? -kysymyssarjaan vastaamista. Ja käsitellään tapausta, missä asunto on esittelykelvoton. Joka tiistai vastauksia asuntosijoittajia ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. Välillä musta tuntuu, että yleisin kysymys, mikä mulle esitetään, on, että mistä niitä alle markkinahintaisia asuntoja löytyy, tai sitten väite, että niitä on mahdoton löytää, että tuollaisia 20% alle markkinahintaisia asuntoja, niin niitä ei mistään pysty ostamaan, puhumattakaan 30% alennuksella ostamisesta. Näiden kysymysten ja ihmettelyjen määrästä voisi päätellä, että nämä motivoituneet myyjät, näihin liittyvät YouTube-videot ja Ostan asuntoja -blogin kirjoitukset, niin ne olisi kaikista katsotuimpia ja luetuimpia juttuja. Totuus on kuitenkin päinvastainen, eli näillä videoilla on keskimääräistä alhaisempia katselijamääriä. Mä en tiedä tarkkaan syytä, minkä takia näiden videoiden katselumäärät on keskimääräisiä arhaisimpia, mutta voin ehkä arvailla, että yksi syy voisi ainakin olla se, että se vaatii normaalia enemmän ahkeruutta, että pääsee näiden motivoituneiden myyjien tietoisuuteen tai saavuttaa niitä. Tällä hetkellä mulla on itsellä työn alla useampi kohde, joista kolme on selvästi tällaista motivoitunutta myyjää, ja yksikään näistä kolmesta kohteesta ei ole tullut minkään julkisen kanavan kautta, josta mä olisin itse pongannut nämä kohteet. Jokaisessa näistä mun tällä hetkellä käynnissä olevasta kaupan teosta, niin jokaisen myyjän motivaatio on erilainen. Kaikki nämä kolme mun tällä hetkellä akuuttia keissiä, niin nämä myyjien motivaatiotyypit löytyy aikaisemmista Ostan asuntoja YouTube-kanavien Mikä on motivoitunut myyjä -videoista. Näiden videoiden otsikot ja numerot ja linkit löytyy tuosta alla olevasta kuvauksesta tai Ostan asuntoja -blogin kautta. Tämä video on tämän Mikä on motivoitunut myyjä-sarjan 8. video. Ja ennen kuin mennään itse aiheeseen, niin kiitos tämän viikon sponsorille, joka on yksi motivoitunut myyjätyyppi, asuntosalkurakentaja.fi, eli Tukku myyjä. Asuntosalkurakentaja.fi tarjoaa sekä valmiiksi vuokrattuja sijoitusasuntoja alle markkinahintojen, että uudiskohdeasuntoja alennushinnoin. Asuntosalkurakentaja.fi-sivustolta löytyy myös paljon hyödyllistä tietoa asuntosijoittamisesta. Käy liittymässä sisäpiiriin ja saat tiedot uusista kohteista sähköpostiisi. Etukäteisvinkit niistä saa seuraamalla Asuntosalkurakentajaa Twitterissä tai Facebookissa. Asuntosalkurakentaja.fi. Perinteisistä monologimedioista saa säännöllisin väliajoin hyviä malliesimerkkejä siitä, että mikä on esittelykelvoton asunto. Eli nämä esimerkit toistuu vuodesta toiseen saman kaavan mukaisesti, eli vuokralaisvalinnassa on täydellisesti epäonnistunut yksityinen vuokranantaja soittaa toimittajan ja kuvaajan paikalle katsomaan sitä oman toimintansa epäonnistumisen lopputulosta. Nämä asuntosijoittajille ja vuokranantajille täysin ilmaiset oppikurssit sieltä mediasta tarjoaa moniulotteisia oppimiskokemuksia. Toisten kokemuksista ja virheistä oppiminen on sinänsä erinomainen tapa oppia, että se oppiminen ei maksa itselle mitään. Näitä tärkeitä asioita, mitä näistä säännöllisesti toistuvista jutuista voi oppia, on muun muassa, miten välttää näitä huijareita, eli ei avaimia ennen vakuutta ja kotivakuutustodistusta. Kuinka tärkeää on ryhtyä toimenpiteisiin välittömästi, kun ongelmia alkaa ilmaantumaan.
Miten tärkeää on ymmärtää, että kaikkeen sijoitustoimintaan liittyy riski, jonka ottamisen vastineeksi pitäisi tuoton olla riittävän hyvä? Kuinka tärkeää on varautua puskureilla ja asuntosijoittajan uran alkuvaiheessa harkita vuokranantajan vakuutuksen ottamista ja tai hyvät referenssit omaavan vuokravälittäjän käyttöön? Ja viimeisenä näiden juttujen otsikoista ja sisällöstä huolimatta, niin tärkeä oppi on, että se vastuuhenkilö on aina se toimittajan paikalle kutsunut vuokranantaja itse, eikä ne kaikki muut tahot, joita näissä jutuissa usein vuokranantaja pääsee syyttelemään, mikä on ihan ymmärrettävää, kun tuska ja taloudelliset vahingot on usein näissä jutuissa sitten tosi isoja. Eli tästä alustuksesta päästään videon varsinaiseen aiheeseen, eli näissä jutuissa esiintyvät asunnot on tyypillisesti hyviä esimerkkejä näistä esittelykelvottomista asunnoista. Eli vaikka näissä mediassa näkyvissä asunnoissa paikalla kuvaaja onkin, niin normaalisti se kiinteistön välittäjä ei tule sen digitaalikameransa ja laajakuvaobjektiivinsa kanssa kuvailemaan näitä asuntoja ladatakseen ja listatakseen ne nettiin yleiseen myyntiin. Osa vuokranantajista vaan remontoi sen asunnon ja ymmärtää, että tämä kuuluu bisnekseen ja pistää asunnon remontoituna seuraavalle vuokralaiselle vuokrattavaksi. Osa vuokranantajista remontoi asunton ja pistää sen sitten remontoituna myyntiin. Näistä vuokranantajista löytyy se yksi motivoituneiden myyjien osajoukko, joka on siinä vahingon valjettua niin kypsä toimimaan asuntosijoittajana ja vuokranantajana, että ne haluaa mahdollisimman nopeasti päästä koko touhusta eroon. Eli silloin kun päällä on uhkaava remonttiongelma, uhkaava talousongelma ja uhkaava oman mielenterveyden järkkymisongelma kaikki samanaikaisesti, niin silloin paikalle osuva pelastava toinen asuntosijoittaja voi päästä tekemään erinomaisen kaupan reilusti alle markkinahinnan, kun päästää tämän kovia kokeneen vuokranantajakollegansa kaikista näistä tuskista ja huolista kertaheitolla eroon. Näiden monologimedian juttujen otsikoissa käytetään aina toistuvasti mun inhoamaa kauhuvuokralainen sanaa. Ensinnäkään tämä kauhu ei liity millään tavalla 99,99% vuokralaisista, eikä tällainen asunnon tuhoamisominaisuus ole millään tavalla asumismuoto liittyväinen asia. Eli yhtä hyvin omistusasujilla mieli järkkyy ja voi käydä niin, että raivopuskassaan pistetään kiintokalusteet ja väliovet säpäleiksi, tai sitten kerätään asunto täyteen tavaraa, eli ryhdytään hamsteriksi niin, että sieltä mikään ei koskaan poistu, kaikki tulee vaan ovesta sisäänpäin, tai sitten kolmantena vaihtoehtona, että edetään siellä suolassa sovussa omien homeisten ruuantähteiden ja lemmikkien ulosteiden keskellä. Kaikki asiat voi toteutua ihan yhtä hyvin omistusasunnossa asuvalle kuin toisen tarjoamassa vuokrakodissa asuvalle. Suurin ero näissä tapauksissa median kannalta on se, että nämä omistusasunnon lähiomaiset ei koskaan tartu puhelimeen ja soita toimittajaa ja median kuvaajaa paikalle. Eli toinen ryhmä tällaisia esittelykelvottomia asunnon motivoituneita myyjiä voi löytyä tällaisista tilanteista. Eli toimittajan puhelimen soimisen sijaan niin yksityisen asuntosijoittajan puhelin voi soida ja siellä motivoitunut myyjä etsii asuntosijoittajaa, luotettavaa, hyvää asuntosijoittajaa, joka voisi ratkaista tämän esittelykelvottoman asunnon ongelman sillä tavalla, että
varsinkaan paikallismedia, mutta mielellään ei edes naapurit saisi tietää, mitä siellä asunnon seinien sisällä on tapahtunut. Siinä soittajana voi myös olla se paikallinen kiinteistön välittäjä, jonka työkalupakkiin kuuluukin sellaisen asuntosijoittajalistan ylläpitäminen juuri näitä tilanteita varten, jossa sille laajakuva digikameralle ei ole käyttöä, vaan toimeksiantona siellä asunnon myyjätaholta on juuri siis sama, eli mahdollisimman huomaamaton kauppa luotettavalle ostajataholle. Kolmas reitti, mistä näitä esittelykelvottomia asuntoja voi tulla asuntosijoittajille tarjolle, niin on remonttimiehet, eläinlääkärit, isännöitsijät, tuholaistorjujat, kalmankäsittelijät. Eli henkilöt, jotka työnsä puolesta joutuu kohtaamaan näitä esittelykelvottomien asuntojen tilanteita ja heidän kauttaan voi tulla se vinkki sille myyjätaholle, joka kysyy neuvoa tai sitten mikäli tilanne sallii, niin siellä puhelimessa voi näkyä tämän oman verkoston tutun henkilön puhelinnumero. Eli silloin kun tällaisen ongelman myyjätaho kysyy neuvoa, niin silloin mieleen voi tulla tutun luotettavan asuntosijoittajan puhelinnumero. Tarkka asuntosijoittaja huomasi, että tässä listassa oli tämä kalmankäsittelijän ammattinimike mainittuna. Eli silloin ollaan tilanteessa, jossa se asunnon asukas on kaikkien huomaamatta siirtynyt paremmille metsästysmaille. Eli tällöin kyseessä on esittelykelvottoman asunnon lisäksi usein sureva taho tai vähintäänkin kuolinpesä. Eli sillä tavalla tulee vielä tälle asuntosijoittajalle lisä, taito ja ominaisuusvaatimuksia. Tällainen tilanne vaatii siltä asuntosijoittajalta tämän myyjätahon tilanteeseen asettumista ja sen tilanteen tahdikasta kunnioittamista ja tilanteen aiheuttaman aikatauluun sopeutumista. Siellä voi olla perun kirjoitusvaihe käynnissä ja taustalla voi olla myös useamman osakkaan kuolinpesä ja kuolinpesän jäseninä voi vielä olla ihmisiä, jotka ei ole oikeustoimikelpoisia. Silloin ollaan tilanteessa, jossa kaikenlainen kiirehtiminen asuntosijoittajan toimesta todennäköisesti vie sen mahdollisuuden ratkaista sen myyjän ongelma jonkun toisen asuntosijoittajan pöydälle. No, sanomattakin on selvää, että kaapissa piileskelevä asuntosijoittaja ei ole näiden diilien toisena osapuolena. Pikatestinä tähän kaapissa olemiseen niin voi ajatella vaikka, että mikäli ostan asuntoja kanavien sisältö on hyödyllistä, niin jaatko sen automaattisesti sosiaalisessa mediassa ja omissa verkostoissa eteenpäin. Eli jos tämä jakaminen tuntuu vaikealta, et uskalla tai et halua, niin se yleensä on hyvä tunnusmerkki siitä, että olet asuntosijoittajana kaapissa, etkä halua lähipiirin tietävän, että sua asuntosijoittaminen kiinnostaa. Kaikenlainen verkostoituminen on peruskeino sille, että on sillä listalla, josta haetaan näiden ongelmien ratkaisijaa, kun kyseessä on tällainen esittelykelvoton asunto. Viikon päästä jatketaan taas uuden aiheen parissa. Morjesta! www.ostanasuntoja.com